Te valmistatte tuotteita pihkasta. Minkälaisia tuotteita valikoimiin ne kuuluu? Ensinnäkin on Abilar Salva ja sitten on Abisin Lakka. Ne on Repolar osakeyhtiön valmistamia tuotteita. Ne on täysin suomalaisia tuotteita, jotka valmistetaan Lapista kerätystä kuusen runkopihkasta. No mihin esimerkiksi tätä Abisin Lakkaa voi käyttää? Abisin Lakka on tarkoitettu kynsisienen infektioon ja ihosilsan hoitoon. Ja tämä lakka ei siinä oleva pihka niin estää tämän sienen kasvua ja tällä tavalla parantaa tämän infektion. Aivan. Auttaa sen paranemisesta. Entäs tämä Abilar, mihin sitä sitten voi käyttää? Abilar on haavanhoitotuote. Sitä voidaan käyttää kaikenlaisiin ihohaavoihin, riippumatta siitä, onko tämä haava infektoitunut vai ei. Se nopeuttaa tämän haavan paranemista tutkituissa potilaskokeissa. Myös tämä salva on erittäin voimakkaasti bakteerien kasvua estävä salva, jonka vuoksi sellainen infektoitunut haava paranee nopeasti. Tämä myös vie kipua pois. Sitä voi käyttää palovammoihin. Jos panee palovamman päälle, kipu lähtee heti pois. Se estää, että tämä palovamma ei pääse infektoitumaan. Ja myös nopeuttaa sitten sen palovamman paranemista ja estää siihen tämmöisen rakkulan syntymistä. Eli Abilar kannattaa varmaan sitten ottaa laukkuun mukaan, kun on lähdössä lomareissulle. Ehdottomasti. Ja esimerkiksi kotimökille, ja jos helposti saa naarmon käteen tai jalkaan, kannattaa heti panna tätä salvaa, niin se paranee nopeammin ja myös ei pääse infektoitumaan.